kysymys on mennyt ihan filosofia tai fenomenologian puolelle. Ja ei, siis ei voi. Kaikkihan me ammennamme todellisuudesta. Kyllä sinne joku jyvä aina joutuu. Tiettyyn pisteeseen voi päästä, mutta mä veikkasin, että nekin, jotka kirjoittaa puhdasta fantasiaa, niin jossain määrin siinä on kuitenkin tarkoitus tai johonkin arkitodellisuuteen jossain. Mä en usko, että kukaan pystyy keksimään ihan tyhjästä yhtään mitään. Sehän on epäuskottavaa, jos yrittää tyhjistä. Joo.